Totta. No remorse. Metakka-yhtyeen toinen kitaristi, moi! Morjesta. Miltä tuntuu avata tämmönen festivaali? No se oli kyllä hienoa. Ei oikein voi sanoa pahaa sanaa. Pikkasen harmitti, että kaikki kaverit ei varmaan löytänyt paikalle, kun kello 6 perjantaina on soittoaika, niin ainakin niin kuin omat työkaveri samasta firmasta niin pääsee kello 5. Siinä käyt sit suihkussa ja näin poispäin. Pikkasen aikaisin, mutta pikkasen kivaa. Ei tarvi odotella, että milloin pääsee ryyppään esiin. Se on kyllä hyvä juttu. Mutta yllättävän paljon kuitenkin meitä oli, jotka tänne 6 pääsi. No se on kyllä. Se oli kyllä olla ihan hyvä meininki. Siitä. Kyllä. Mitäs Metakalle muuta kuuluu? Metakka on ja pysyy. Se on hienoa. Ei siinä oikein. Aika harvoin harjoitellaan nykyään ja sit kun on keikkaa, niin silloin tehdään työtä. Näinhän sitä pitää tehdä. Kiitoksia sinulle ja mukavaa illan jatkoa. Kiitos.
puheessa on sun pieni perkele. Pidä kiinni siitä, saatana! The biisin nimi on Embrace the Chaos. Ja me soitetaan se nyt. Tulin käymään täällä Bugs-tagella ja täältähän löytyi Chain Murder-yhtyeen vokalisti Tomppa. Hei. Hei!
Missä tunnelmissa? Hyvissä tunnelmissa. Erinomainen keikkahomma, siis järjestetty Kuusaalle. Aivan huikea tapahtuma ja toivottavasti tulee vielä jatkumaan useampina, joka vuotisena. Täytyy sanoa teidän keikastanne, että valitettavasti missasin energisimmät kohdat, mitkä olisi pitänyt saada taltioitua. Teidän keikkanne kohokohta oli kyllä selkeästi, kun tämä festarijärjestäjä Antti tuli lavalle, että siinä oli kyllä niinku energiat Antti on todella kova, katossa. Antti on kova. Siinä huomasi heti, kun Antti otti yleisön haltuun. Meillä minua! Kaikki oli silleen, että mitä nyt tapahtuu? Tsekataan kohta Diabolisserin keikas, mikä energialla tuossa sieltä löytyy, veikkaan, että on vielä villimpi meno. Mitäs Chain Murderilla on tulossa siis täyspitkä? Kyllä vain. Itsenäisyyspäivänä, jos en väärin muista, niin 6.12. ilmestyy täyspitkä albumi. Ja voi veljet, siellä on kaiken näköistä hyvää. Ihana odotella. Siellä on monipuolista juttua. Se on tehty albumiksi, just että siellä on kaiken näköistä. Jaksat alusta loppuun asti kunnolla, niin sieltä löytyy oikeasti. Niin kuin sen pitääkin olla albumi. Joo, juuri näin. Bassotaiteilijakin saapui sieltä. Joo, anteeksi. Anteeksi. Täällä on aika kivasti populaatiota. Lautaat on komeet tuolit kyllä tässä. Joo. On kyllä. King in the Castle. Miten on mennyt ilta? Pikkuisen alkaa tästä keikasta selviämään. Paljon siitä on nyt aikaa, tunti. Närästys alkaa pikkuhiljaa tippumaan. Ei enää okseta ihan niin paljon. Pikkuhiljaa. Hyvä. Kukas teillä kynäilee nämä biisit yleensä? No kyllä ne yhdessä Aksa ja Tapsa niinku tekee periaatteessa niinku biisit, niinku kitarapohjat. Ja sitten porukalla tehdään siitä niitä biisi. Ja sitten mie huuan sinne jotain. Ja laulan ehkä, en tiedä. Tää on mennyt hulluksi tää maailma, sinne saattaa tulla lauluikin nykyään mukaan. Se on aika jännittävää. Syytän siitä itseäni ja Räihän Juhoa, joka on maailman kuuluu äänittäjä mies ja osaa kaivaa ihmisestä ulos kaiken. Ja jos sille antaa jotain pientä ideaa, mitä on ehkä jotain säveltä, niin siinä menee sellainen 2 minuuttia, niin minä laulankin jo ihan niinku tyyliin kuin enkeli. Mutta toi live-juttu, mikä teistä välittyy tuolla lavalla, niin sehän on semmonen, että sitä ei saa niinku taitavinkaan Juho Räihä loihdittua studiossa, mutta mistä teidän toi yhteisfiilis syntyy? Onko sulla ideaa siihen? No siis, ei nyt oikeastaan, kun on kattonut niin monta sataa keikkaa elämänsä aikana, tuhansia ehkä jopa, niin henkilökohtaisesti minusta on tylsää se, että jos niin kun siellä seisotaan, soitetaan kaikki kliinisesti oikein ja that's it. Silleen, jos minä haluan kuulla kliinistä soittamista, niin minä laitan levyn soimaan. Vinyyli pyörii. Damn right. Mutta sitten kun minä haluan nähdä live-musiikkia, niin minä itse arvostan sitä, että siellä niin tapahtuu jotain. Se on se rock'n'rollin vaarallinen meininki. Kyllä, nimenomaan sitä vaaraa pitää olla. Ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Sen ei tarvi olla välttämättä just se oikein ja tarkin, vaan että se näyttää siltä, että nyt mennään. Sen takia ihmiset tulee katsomaan live-keikkoja, koska silloin mennään. Niin. Ei ne oleta, tai ehkä nykypäivään saattaa joku olettaa, että se kuulostaa samalta kuin levyllä. Mutta se on mun mielestä vähän niinku ehkä bullshit, koska sen pitää olla 2 kertaa rajumpaa mun mielestä sit liveen, koska livestä maksetaan. Live, sinne ihmiset tulee katsomaan, ne haluaa nähdä jotain ja me halutaan antaa jotain niinku suurempaa, mitä niinku voi tulla pelkästään levyn kuuntelemisella.
Ja se kyllä välittyy tuolla livenä, että hienosti annatte. Kiitokset teille siitä. Meillä on aina ollut jostain syystä hirveän hauskaa aina liveen tämän bändin kanssa. Ja nautin nähdä Joonaa, kun se riehuu siinä vierellä aivan saatanasti. Ja itse olen aina ollut riehuja tyyppi, mutta Joona jopa ylittää minutkin siinä. Mikä on mun mielestä järjettömän hieno siunaus, koska... Minä sentään soitan siellä alla. Niin, mulla on niinku helppo homma siinä. No, helppo. Mutta kiitoksia teille ja mahtavaa illanjatkoa. Kiitos. Kiitos.
Täällähän on Diabolisher-yhtyeen basisti. Hyvää päivää. Teillä oli aika energinen keikka. Miltä tuntuu? No, kyllähän se ensimmäisessä keikassa ihan hyvältä tuntuu, että 3 kuukauden reeni takana, mutta eihän tässä sen pahempi fiilis. Kyllä nyt tuntuu, että varmaan puolet riffeistä unohtui keikan aikana, mutta kuulemma on yleensä tykännyt, niin eikö se pahempaa? Onko teillä mitään studiosuunnitelmia? Me en ole itse asiassa ihan täysin perillä siitä, mitä toi on nyt pääjehu suunnitellut, mutta olisi ilmeisesti ainakin EP:tä seuraavaksi tarkoitus alkaa äänittelee, ja nythän on vielä yksi keikka jäljellä tälle vuodelle joulukuussa sitten House of Rockissa soitellaan, ja sitten sen jälkeen niin varmaan jonkunlaista julkaisua ja ensi vuonna sitten helvetin paljon keikkaa. Täytyy tulla ihmettelemään teidän keikkoa kyllä. Voin suositella. Mitäs äänimestari? Hyvältä kuulosti soundit. Itse asiassa valopäänä tänään valopään paikalla. Sinä olit valoissa, no niin. Joo. Joo. Mut kyllähän mä en oo jätkät nyt meille studiolle tungettava tuossa alkuvuodesta. Saadaan sit CP:kin aikaiseksi. Uskallatko sanoa, että mikä oli sun mielestä illan kovin bändi? Ei uskalla kyllä. Aika hyviä settejä oli kyllä. Täällä on nyt tällä hetkellä tää... Mikä se oli? Se oli helvetin hankala bändin nimi, mutta... Sacrilegious Impalement. Just tää.